alkukaudesta, kun pelattiin Jyppiä vastaan, niin tuli itselle semmoinen mieleen, että kumpaahan joukkueeseen on vielä niin kuin loppujen lopuksi vaikuttanut enemmän, kun oli 7 vuotta kuitenkin tehnyt niiden vastustajien kanssa töitä ja muutaman kuukauden oman joukkueen kanssa. Mä etukäteen vähän kun ajattelin sitä Jyväskylän tilannetta, että vuodenvaihteessa saattaa tulla semmoinen pien notkahdus, mutta kyllä Jypin se materiaali on aika kokenut ja se on fyysisesti voimakas. Ja Jypin selvä vahvuus on tämmöinen liikkuva peli. Edellisessä ottelussa tämän Raumalla me pyrittiin lähteä aika paljon siitä lähtökohdasta, että me pyritään eliminoimaan vastustajan parhaat puolet ja lähdettiin pelaamaan aika paljon vastustajan mukaan. Silloin meillä oli selvä kenttä kenttää vastaan peli ja oli ihan puhdas erikoiskenttä vartioimassa tätä Lindroos, Kurkinen, Rastela ketjua ja silloin me pelattiin semmoinen reilu 2 erää hyvin tasasta peliä, mutta sitten 3. erän puolen välin paikkeillahan nämä. Nimenomaan Kurkinen ratkaisi sen pelin tekemällä. Oli 2 vai 3 maalia sitten 3. erässä. Kyllä me nyt tulevaa peliä niin lähdetään enemmän oman pelin kautta, mutta kyllä varsinkin tämä kyseinen herra Kurkinen, niin kyllä se pitää kuitenkin huomioida erityisesti. Mutta enemmän me lähdetään nyt oman pelin kautta. Että ei mitään varsinaista päällystarkkuja, kumminkin sitä pidetään silloin. Joo, kyllä, mutta lähtökohta on, että meidän pitää pystyä myös pelaamaan itse parempaa hyökkäyspeliä kuin edellisessä Jyppipelissä. Käyttää omia vahvoja aseita paremmin kanssa hyödyksi. No, kyllä se jätti koko viikon lopusta niin todella huono muisto ja se oli meidän heikoimpia pelejä tällä kaudella. Kyllä mä uskon, että joukkuelaki on nyt halu päästä nopeasti siitä pelistä yli ja näyttämään ne omat todelliset taidot. Se oli kyllä meiltä luokaton esitys Helsingissä. Joo. Nämä on aika vaikeita tapahtumia, kun on 2 peliä perättäisin päivin. Niin kuin viime kierrostakin seurasi, niin HIFK voitti edellisen päivän Jokerit ja seuraavan päivän sai todella kunnolla turpia taas Jypiltä ja HPK oli edellisen päivän rökittänyt taas Jypin oikein kunnolla. Et siinä on aika paljon tämmöinen henkinen puoli kysymyksessä. Et ei Helsinki lähti edes pitänyt olla minkäännäköistä hyvän olon tunnetta joukkueessa, mutta ehkä se sieltä kuitenkin jostain hiipi esiin. Ehkä valmentajakin siinä mielessä oli syyllinen, että mä ehkä Joensuun pelin jälkeen niin annoin joukkueelle hyvää palautetta siitä, että se jakso pitkäjännitteisesti pelata eikä tuskastunut, mutta kyllä Joensuun pelin 2 ensimmäistä erää niin ei niissäkään ollut sitä tappamisen meininkiä, mikä olisi pitänyt olla ja ratkaisu olisi pitänyt pystyä jo tekemään aikaisemmin siinä pelissä. Missään tapauksessa ei ollut hyvä peli meiltä. No nyt on tällä kertaa kolhut kohdistunut puolustajapelaajiin. Mesös ja Jalonen on ollut molemmat nyt sivussa alkuviikon harjoituksista ja Katlets on edelleen syrjässä. Että meillä on nyt huomisessa kokoonpanos mukana taas nuoremmasta päästä, niin tämä Grönvallin Janne, joka pelasi
ensimmäisen liigaottelunsa Helsingissä tai ensimmäisen erän. Ja pelasi ihan hyvin. Saattaa olla, että Janne on jo huomenna taas kentällä. No, meillä on nyt tällä hetkellä vielä todella tärkeä tilanne tuossa sarjassa ja lopullisesti niin saada tämä karsintaviiva jäämään taakse. Se on tällä hetkellä meidän ykköstavoite, mutta tietenkin koko ajan pitää rakentaa myös tulevaisuutta. Lukollahan on hyvä 7-3 syntyneiden ikäluokka ja jossain vaiheessa siitä tulee seuralle ja edustusjoukkueelle olemaan apua. Mutta kysi vielä muutama porras on välissä. Poil on yksi, eikä sekään ole vielä takana, yksi vuosi B-junioreissa ja tuossa on muun muassa nuorten SM-sarja. On semmoinen pykälä, mistä saa vielä paljon kokemusta. Mutta harjoituksellisesti, niin kyllä nämä kaverit tarvii jo ihan. Se on ehkä jo ensi vuoden kysymys, niin ottaa harjoitusrinkiin mukaan. Tämä on kuitenkin mun mielestä seuraalle toinen tärkeä tavoite, että nyt tämä meidän A-nuoret pystyttäisiin saamaan nuorten SM-sarjaa, että tarjoutuisi näille 7-3-sillekin semmoinen hyvä kehittymismahdollisuus. No onko sinun kaikki edustuksen A-nuoren ikäiset käytettävissä? A-nuoret lähtee 10 minuutin päästä tuonne Turkuun pelaamaan ja siellä on edustusjoukkueesta kaikki muut paitsi Kiuru tällä kertaa mukana, että kyllä sen eteen tehdään kans kaikki, että se tavoite onnistuisi A-junioreihin. Sä ilmeisesti jatkat Lukos valmentajan ensi kaudenkin. Millaisia pelaajia sä haluat tai Jotto haluaisi? Tulee paljon muutoksia. Ketä on lähdössä, ketä on tulos? Tieto siitä. Sanotaan, ketä sä haluaisit sinne? Joo. Niin kuin sanoin äsken, niin kyllä nykypäivän huippu-urheilussa nyt on tulevaisuuden rakentaminen. Aloitetaan jo hyvissä ajoissa, vaikka tämä sarjakin on vielä kesken. Ensimmäinen asia on tietenkin neuvotella niiden pelaajien kanssa, joilta tänä vuonna loppuu sopimus Lukojoukkueessa. Ja sen jälkeen niin arvioida näiden muiden mahdollisten pelaajien tarpeesta. Mutta viime vuonna aloitettiin vähän tämmöinen pitkäjänteisempi joukkueen rakennustyö ja joukkueeseen hankittiin muutama nuorempi pelaaja. Että se tarvii nyt kauden jälkeen lopullisesti arvioida, että minkä tyyppisiä, onko meillä varaa vielä katsoa nuorempia pelaajia vai tarvitaanko me joukkueeseen joku todellinen vahvistus, josta on niin kuin välittömästi menestykseen apua. Keiden sopimukset nyt on katkolla? Mä en ihan tarkkaan nyt muista, mutta aika monella, varsinkin nuorella pelaajalla, meillä on jatkosopimukset. Osalla raukee. Aika hyvässä tilanteessa kaiken kaikkiaan, niin kuin ollaan kuitenkin seurassa. Suurimmalla osalla pelaajista jatkuu sopimus.